No niin, ja nyt olen vihreän viimein opiskellut oikeaan ammattiin tietokoneasentajaksi, ornitologiksi. Ammun lintuja ja metsästän niitä. Voisinpa varastaa, mutta en osaa. Nykyään valmistaa näin roman näköisiä junia, ja tämä on Sly 2 prototyyppi. Mikä saatana tuolla on? Mikä? Siellä on joku kukka-asetelma. Paljon mielenkiintoisia värejä. Tuolla minun täytyy käydä tsekkaamassa lähempää heti kun olen vähän huumannut vanhempaa naishenkilöä. Miksi noin aina hohtaa silloin, kun minä en voi varastaa? Come on, poliisit, tädit. Voitteko kantaa niitä arvoja sinne, että silloin, kun se on otollista meillekin? Tällainen jatkuva tiisaaminen häirittää minua ihan suunnattomasti. Probing the hole. Mitä minä nappasin randomia sanoja, siellä tuli probing ja the hole, niin mitä ihmettä ne tekevät Slylle ja Mörille tuolla? Ei herra tähden. Täällä on kyllä käytetty harvinaisen paskalaatusta kiveä ja laastia. Taas minun pääni on saatana iso, näettekö tämä? Kattokaa, minä kasvan koko ajan pituutta, mitä vittua! En olisi uskonut, että sä pystyt tekemään näistä hakkeraunneista vielä niinku tylsemmän näköisiä, mutta tämä on se, mitä Bentley näkee koko ajan elämässä. Sly, can you read me? How I've missed that sensuous voice of yours. Minä teen ASMR-videoita, aloin tekemään niinku maksaakseni opintoni. Kiitos, kun huomasit, että minulla on kyllä aika hunajainen ääni. Alatko, että rapistelen paperipussia nyt tässä? Kun minulla on tässä aina käden ulottuvilla yksi siltä varalta, että oksennan. Mikä sulla oli taskussa? Vai otit sinä kiven mukaan sieltä vankilasta? Voi, Sly, sinun... Olen pahoillani, Sly, mutta sinun pitää jättää se ulos. Vuokranantaja ei anna meidän lemmikkejä tuoda tänne. No niin, Möri, hakkaa 50 vartia, ei yhtään enempää, ei yhtään vähempää. Keikka epäonnistuu, jos hakkaat 51. Nyt jo olemme täällä. Pelin legendaarisimman huoneen. Pelin legendaarisimman huoneen vanhemmassa versiossa. Mikä tekee tästä niin legendaarisen kysytty? No tietenkin se, että täällä on Mörin pönttö. Interaktiivinen ripulointiminipeli. Let's go! Mitä? Onko toi instakill-seinä? Gravitteren ansioksi luetaan hypnotismin keksiminen ja kaikki muu vastaava paska, mutta koskaan ei puhuta heidän suurimmasta keksinnöstään, seinästä, joka tappaa heti. Nostan painoja, mutta sitten heitänkin ruisleipätaikina, joka ei ole vielä uuniin mennyt. Wow, Möri. Uskotko todella, että nämä syntiset miehet jääsivät taivaaseen? Et sinäkään pääse. Tämä nyt on varmasti vain joku arkkitehtuurillinen suuntaus, jota minä en nyt vaan ymmärrä, mutta tuo kyllä näyttää aika hävyttämältä. I was wondering why you wanted me to put on all this gray paint. Mitä? Anteeksi, mitä? Mikä helveti harmaa maali? Älä sinä tarkoita tätä. Kyllä paskin patsas ikinä. Yllätys, minä olikin semmonen katutaiteilija, joka on vaan valellut itteensä sementti. En huomaa mitään epäilyttää, se on vain Gravitaren trollface-patsas. Aha. Rikko peli. Okei, tää peli hajoo. Tää vitun peli hajoo tähän näin. Tuomitse minua silmilläsi. Onko hyvä tämmönen, että et vahingossakaan tee niinku meidän keikkaa väärin. Että et vahingossakaan tee meidän keikkaa eri tavalla, niin rikomme koko paskan, jos jäät kiinni sooloilusta ja kikkailusta. En ole hirvittävän fani siitä, kuinka syvällä tuolla noin kaikki tavarat ovat. On ihan siltä, kun tonkisi herhiläispesää tai tässä tapauksessa hämähäkin pesää. Kumpikaan ei ole sillä miellyttävä pesää tonkia. Oh, that looks bad. He's all twitchy. Vaitatko sinä sillä, että Möristä on tullut Twitch-streameri? Juuri sitä minä tarkoitan. No siltä näyttääkin kyllä, tommonen viituuperi on kyllä. Meidän pitää varmaan erottaa hänet koplasta. Mikä? Hei, Sly!
Slime, täällä minun hakkerimaailmassani täällä on susi. Täällä on ihan aito orgaaninen susi täällä minun hakkerimaailmassani. Is this heaven? Myri, sinä et pääse edelleenkään taivaaseen. Nyt helvetti! Nyt helvetti ne hohtavat arvoesineet siellä teidän takataskuissa, niin kuin jättäkää kotiin. Myri, pistä tuo takaisin, minä en halua nähdä missä sä säilytit sitä. Tää on kiva, mutta miksi tain sitä? Ottakaa nyt kiinni. Oliko tuo parasta, mitä sinulle tarjota, niinku kolme pientä mäkkiä, niinku... Oo. Oh. Minä... Hän ei... Et pelota minua enää. Okei. Okay. Niin me jäimme siihen seisomaan. Kunnes minä teleportattiin toiseen lokaatioon. Meillä on täällä vähän nää hypnoosijutut niinku vielä vaiheessa, kuten saatat huomata näistä. Meillä ei sitten laite esimerkiksi ole päällä, se vaan pyörii. Ja hieman maalauksetkin niinku vähän kesken. Tämä on kauhean harmaa ja ankean oloinen tämä huone. Tämä pitäisi olla täynnä värikkäitä spiraaleja kuvastakseen hypnotisointitaitoja. Minun pahan karmankeräyskeikka, se on viety! Ei! Minun piti tehdä sen nyt, ei saatana, ei tämä ole, mikä tuolla on? Mikä helkkari tuo on? Tämmönen kauhea kaappi, jossa reikä. He's only afraid of two things, fire and water. Hän ei pelkää sitä, että murrat hänen niskaansa. Kokeile vaikka, hän ei ole moksiskaan vaikka tekisit niin. Katso tätä, se on ihan oikea veitsi. Sämä ei ole mikään höyhen, kuten varmaan huomaat. Miltä tuntuis tökkään tämän kylkiluettesi väliin, pelkäätkö? Näillä kaikilla kummetuksella punaiset pillifarkut minässä. Se on semmonen rikos muotia vastaan, että kyllä me voimme nyt ne vangita brutaalisti sinun kamerasi rullaa. Ja mikä saatanan kuutio! Tämä kuvastaa sitä, että minä ainakin henkilökohtaisesti pukeutuisin mieluummin pahvilaatikkoon, kun laittaisin tuollaiset housut jalkaan. Jos on vähän säikähtäneet näyttää. Yritä tässä nyt perkele päästä laivaan takaisin! Saatana! Sai Cooper. Vanhat kunnon kengät. Tämän lumisadetelevision, kun pistän jalkaan, niin... Johan kutia. Jotta ei toinen jalka olisi yksinäinen, niin tästä vielä toinen. On kuvaputki ja on satelliitti. Oh, varpaillani vaihdan kanavia. Ja voin katsella jalkapohjistani Temptation Islandia. Ikkuna on pinkkeli, Möri on selkeästi tuolla sisällä. Minun kasvoimeni, saatana! Pelotanko hämähäkit pois kasvamalla pituutta? Kreivittären tappamiseen ja karmelitan vapauttamiseen. Se vaatii aika paljon niinku tällaista dungeon-seikkailua. Ja minä ainakin 8 niinku holvii, jota hautoinakin käytetään niinku tässä kentässä. Ja Mörikin ahtautuu pieneen tiukkaan tilaan. Kuka antoi hänelle tuon otsalampun? Mitä? Ovesta astui sisään, nyt jo energiakeräin on paskana. No niin, ja nyt on aika operaation. Slai, puhu kädelle, niin kuin minäkin teen. Oi paska, Slai, sinä asesit tuon antenni ihan päin helvettiä, siitä tuli suihkulähde! Siitä piti olla antenni, eikä suihkulähde! Kuiskin korvaasi rivouksia. Slai, olen piru olkapäälläsi! Varasta, Slai! Varasta kaikilta! Karmelitta, erität yllättävän paljon valoa. Ollaksesi kettu. Okei, okay, vähän lagaa tämä vanha tietokone. Onko tämä gameplay-elementti? Shadowguard! Lähde päälle, jaja! Mikä? Täällä on alle juokse. Oh, nämä neljöt. Näetkö sinä nämä neljöt? No, minä en näe mitään kyllä, jos ollaan ihan rehelliset. This wasn't in the plan. Mm,
mitäs tämä on? No tämä behind the scenes materiaalia, mitä Bensi teki sillä aikaa, kun Sly jahtasi Neilaa. Mit? Oho, minulle kasvoi 9. jalka. Hämähäkkeelle sattuu sellaista. Oh, ihan alkaa itse piirtämiäni lentokoneita. Törmäsin Gravitteren siltaan. Minä putoan aika nopeasti. Meni vähän liian nopeasti. Minä en tehnyt selittää. Sly! Sly, nyt älä tappele sitä vastaan, kun minulla on vielä juttu kerrottavana. Hakkaa ääntelemättä kuin jokin hirvi. Karmelitta erittää ihan saatanan paksua parfymia. Gravitar on pitänyt Karmelitta niin pitkään penkissä kiinni, että hän on joutunut laittamaan kauheat määrät hajusteita, jotta hän alkaisi haisemaan siinä. Wow, pojat, let's go! Musta ja valkoinen, sellainen on maailmamme. Täytyy äkkiä lähteä hiiteen täältä. Siellä se on. Noituu ilmaa. Tostesi vihreä veri on vaatteillani. Joo, olet aika moraaliton ihminen. Olet tosiaan ihminen. Ihmisempi kuin muut meistä. Mitä helvettiä? Löysimme tämän pukuhuoneemme ovesta! Hyvät riihikuivat! Hessu se!